professor asks me to help, so I'm filling the pocket of pressure too. That was the compress program for the same goal. I'll teach you stuff later, okay? Voisi sitten tän ekan, tää vois olla niinku eka osa, tai en tiedä, missä mä pätkäsen sen. Toi niinku intro, toi... Eka... Shitty! I just shit my pants! I have something good here, you should take this as well. Obtain the TM27, mikä se on? Fart power. Tai sitten technical message, that one contains the moon return. Joo, tiedän mikä on TM. Bear in mind, karhu mielessä. Moon return gains more, gains power and more friendly opponents with you. It's up to you, of course, what the TM or not. Okei, okay. Mä sanoin, joo, that's true, you have well, I'll play it, that problems at TMs. Next thing, he'll tell me that he'll battle when he's young. Hei, shit, I want you to show you a few things. So, follow me. Ja tässä mulle miten napataan pokeja. Eikö sinä tämmösen pokesentteri? This building with the red roof is a Pokemon Center. You can get your... Mä tiedän mikä on Pokemon Center, se voidaan hiilata. Siellä on kauppa, okei, okay, wow. Sininen katto on Pokemon, että sieltä saa sitten. Ei. Selvä. Oh yeah, right, shit, aye. I should get your family and your people and put together this Pokédex. Sometimes you have to go far away, you should get some now. But first, go heal up your Pokemon Center. You'll be safe then. Be seeing you. Okei, okay, eli me pitää taas just sinne yhteen kaupunkiin ja sitten shit happens. Mutta nyt! Saanko mä jotenkin... Ah, kiteen, mitä pääkin suosin... Okei, selvä. Options. Text speed fast. Yes. Musta saada frame. Pipari on hieno. Did I fucked up? Okei. Okay. Ai niin, tässä muuten joo, tässä muuten kun tallentaa, niin se menee vikuisuus, koska Nintendo DS. Mä hiilan mun pokeja, YOLO. No depasen sen takia. Okei. Okay. Twin bitch down. Mom, I'm going to save the world. Welcome home. Shit, I are you Pokemon healthy? Take your quick rest time, but he'll test. La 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 la. Yo. The journal. Okay. That's the journal. Keeps records of shit. Okay. Yep. Shit, I. Come back sometimes. No, ehkä mä joskus tuun takas. Never seen again. Hukujoki lämpö. Finnish, miks me? He's my little Finnisher. Sekin karkas kotoa. Oh, he's not. Oh, then he must have left already. What to do? That boy shouted about going on adventure and he bawled. He's so headstrong and reckless. At least I wanted him to take this. No worry, shit, I will take. Shit, I will deliver that to him. Won't you, shit, I. Oh really? You do that for me? Shit, I please take this to finish for me. Parcel. Parsa. Okay. Bye bye, shit, I enjoy your adventure. Let me think. No, my boy, he would be probably straight to Jubilife City. Go. Cool. So, let's go. Fucking game. So, hidas alku. Ei pokeja, hyvä, kiitos. Ei pokeja, ei pokeja, oh fucking gay. No sama. Expa. Mä asun taas tällä Starly. Tengo. Okei. Se huutaa mulle. Rääkyy.
Se on kohtunut tason. Opinko on millään tasolla Watergunissa 7 varmaan. Fucking gay. Milloin me saadaan pokepallot? Tässä pitää niinku yleensä on tullut joku tutorial, missä näytetään miten saa ne. Jee. Level 6. Okei. Okay. Send came down. Olis käynyt tossa Pokemartissa kattomassa, jos sieltä saas ostettu nyt palloja. Dank beat. Okei. Okay. Hiilataan nämä. Nämä, hiilata tämä. Se kostaa lagissa ottaa biis. Okei. Okay. Kyllä katsotaan, voidaanko me ostaa mitään. Wow, mikä beat. Vai. Pokeball, jee. Yeah. Ostaa nyt viis aluksi. Yes. Potions. 3. Okei. Okay. No! En tarvitse enempää. Let's go seikkailulle. Tai jossain varmaan finnis kohtalee. Noista. Oh fuck, Lukas. Shit! Do you know how to catch Pokemon? I don't know how to catch one. Just was okay. Just puhuin sit. Minkäs sä meinat napata? Pidupin. Chimchar, ai silloin sellainen. Okei, okay. Do it magic. Pen vaan katota. Okei. Okay. And throw a pokeball. No, hei tässä. Okei. Okay. Se nyt tossa toisella näytön näkyy, kun se vaan valitsee ton pokeballon. Mä nauran, se feilas. Naps. Okei, okay. Se sai Bidoofin. And that's how it's done. Actually, I should have lowered the target's HP some more. Oh, yep, then there is a lot of as much as possible. See, the health Pokemon is the easy to catch. Oh yeah, they also get easier to catch if you make one of your Pokemon put them sleep or shutch. Wow, shutch Pokemon. Here should I give you some 5 Pokemon to get you tartan. Yeah, just ostin 5, nyt mulla on 10. Ilmaisia pokepalloja. Okei, okay. See you around, yes. Nyt me voidaan siis napata homoja. Then. Katsotaan taas. Kuka ei hyökkää mun kimppu. Oh fuck, trainer battle. Se Iris Ice Met. Enpä se oo tuijottanut. Young Tristan wants to die. Okei, se on lintu. Eli, niin. Tappelu. Fuck. Oo, oh, sitäkin ihan hyvin lämää. Kui kättä Oot se kerittää mua varmaan olla. Aaaa, löi tohi! Faggot. Rekt. Impifor, se on toinen poke. Leveli, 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 leveli. Tasty fish. Miks mä nyt Watergani? Too strong, too strong. Shit, I got 80 bucks for winning. No joo, mä sekä hiila. Fuck. No, okei, okay, selvä. Pokemon. Pingu. Item. Give.
käännystä täällä suuntaan. Ei se, ei fucking game. Take. Se on käyttää sitä suoraan. Pitääks mun niinku bag. Potion. Use. Bingo. Noin. Oh, se on taas tappelu. Voisin napata jonkun ennen kuin menen tappelemaan. Okei, eka puska. Tää lupaa ihan hyvä. Mikä se on? Bidoof! Napataan meille Bidoof. Vau. Wow. Ei opettu Watergunia vieläkään. Ei! Huhuu! Melkein kuolisiä! No se on HP tämmöset täydellisesti, joten... Back. Pokeballs. Pokeball. Yes. Shit, I just won Pokeball. Lipeä kädessä. Oh, fuck. Tämä on niin katusta. Bidoof was caught. Mä en tiedä, onko toi hyvä Pokemon. Koskaan käyttänyt Bidoofia missä. Mä oon Y:tä pelannut ihan saatanasti, mutta... Plump Mouse Pokemon. Tiedä, minkä mä nimeen tän. Mä en tiedä, eka juttu, mikä tuli niinku mieleen, kun tota... Näin ton. No, se ei näyttänyt, mikä se on. Nimesi se Hemulix. Mun Bidoof saa turpaa se, jos menee tohon joten... Fuck it. Piplup hoitaa. I spy with my little eye. A trainer! Battle, please! Your challenge was last, not... Say like your Bidoof. Maha pingu rekkaa sen. Oh, se huutaa mulle. Tuolla talttahampaillaan. Voinko kattoo muuten tästä pingustatsit? Ei näytä olemaan mikään attacke on varmaan aika kauhean hyvä. Vaikka defense on aika kohdillaan. Speed ei oo ainakaan hyvä, koska aika moni noista on niinku nopeempi. Oh, se krittas mua. Älä krittaa uudesta. Rekt. Leveli! No tässä on topti Watergunin, koska Squirtle muistaakseni oppi jossa 7-8. Eka taas nyt näitä. Speed on 12, mä sanon, että se ei ole kauhean hyvä. Attack 14, defense, joo, sano defense on attack ei niin hyvä eten, joo. Joo. Tää on enemmän defense kuin attack tämä jäbä. I'm moving bubble, okei. Okay. Oh, boo, I can't win. Okei, okay, nyt pitää ehkä... Ei, vittu, mä painan koko ajan väärä nappi. Back, mä olisin hiilata nää kaksi fagottia. Tai no ainakin tän pingun, koska se on mun bro. Bro-luppi. No niin, here we go again. Mitä täällä löytyy? Taas Bidoof. Ilmasta expa. Okei. Okay. Oh! Melkein one-shottasin jo. Eli tässä alussa niin ei oo näitä Bidoofeja ja sitä Star-juttua. Voi vittu. Nyt jotain kivaa. No ei. Kaikki Bidoof forestit ja... Forest. Okei. Okay. Ohoho. Näin. Fuck! Mä oon se hiipinyt tosta ohi, mutta ei. Kai se huomaa, mut.
Let's have a Pokemon battle! But I'm going to win! Katsotaanko. Logan. Mikä helvetti on Burmy? Mulla on Pingu. Se on muuten super-effektiä mun mielestä tänne, fuck. Oh, ihan millä mä. Jos se käyttää jotain ruohoiskua, niin mä oon rekt. Mä varmaan onks toi ruoho. Näyttäis olevan ruohopokemon. Se on 5 tasoinen, että veikkaat sillä ei se oo mitään ruohoiskua. Joten... I think we're okay. Leveli... Oh. Level 9 jo. Tää menee. Kova ohti. Joo. Ei pokemoneja. Huh. Käteen huutaa mulle, jos mä menen. Mikäs vittu tämä on? Chubby Life City. Oh-oh. Mitä sä tänne kerkäsit? Hei sitä, how many Pokemon you got? Okei. Okay. Ei näkynyt muuta kuin Bidooffeja, niin on vaikee nampata mitään muuta. Okei, okay, missä me nyt mennään? Minä on kujalla ja näyttää mulle sen Diglettin.